Näin mennään. Näin mennään. Viides kierros. Milla hyppää eli valmistautuu. Täältä katsottuna Nea Heilalla taitaa johtaa tällä hetkellä tätä tytöt 15-vuotisten 300 metriä ja käännytään loppusuoralle ja sitten Veera Jussiniemi ja radalta 2. Nea Heilalla tulee aika selvässä johdossa ja toisena on radalla 3 juokseva Veera Jussiniemi ja sitten radalla 1 Anna-Kaisa 3.